Ihanaa nyt, kun päästiin rehellisiin toimiin tänne tallille. Niin, on kiva tulla tänne pitkästä aikaa. Niin, ja mä pääsen pitkästä aikaa näkemään Uljaan. Ja mä nipsun. Niinpä, joten mennäänkö nyt? Joo, mä tuun. Miksi täällä tallilla ei ole joulusisustusta? Koska hevoset voi pelästyä kaikkia koristeita ja sellaista. Ai, no jos mä olisin hevonen, niin mä en ainakaan pelästyisi. Joo, mä menen nyt Uljan luo, niin nähdäänkö kentällä tyyliin, jos mennään kentälle? Joo, koska mä en ainakaan halua mennä tonne maastoon, kun ei nipsu siellä pärjää kauaa. Joo, no nähdään sitten kentällä. Joo, nähdään sitten. Hyvä, moi. Mun on pakko tehdä Siirille kepponen. No, kepposen mä järjestän. Moi Milla. Voisit sä tulla auttaa mua tekee Siirille yhdestä niinku kepposen? Joo, totta kai mä voin. Hyvä. Moikka. Moikka. Tästä tulee maailman paras kepponen, kun Elli on kyseessä. Uljas, tuutko kattoo? Mä oon ostanut sulle tosi hienon uuden riimun. Se on vihreä, ihan kuten sun laimi. Mä voisin muuten tehdä silleen, että jos mä sanoisin Ellille, että mä veisin sut vaan tarhaan ja sit mä voisin sovittaa niitä sulle samalla. Joo, niin mä teen. Nyt pitäis vaan löytää Elli, koska mä en yhtään tiedä missä se on. No joo, kai mä nyt sen sitten jostain löydän. Tähän mä tän jätin. Sitten pitäis vaan löytää Elli. No, mutta kuitenkin tän mukaan kuitenkin. Ai täällä sä oot, Elli. Mä oon etsinyt sua joka paikasta. Niin, mitä? Joo, moi. Mä oon tässä, niin mitä asiaa? Että me ei tullakaan tunnille, kun mä testaan tätä uutta riimua tolle Uljalle ja sit sitä uutta loimea ja sit mä ehkä pesen sen ja niin. Joo, okei, no moikka. Joo, anteeksi, mut joo. Moikka. Tää suunnitelmahan toimii paremmin. No niin, täällä sä Uljas oot. No niin. Voi Uljas. Tää on sulle kans lämmin. No niin, Uljas. Sit mennään. No niin, sit vielä sulta tää riimu pois. Noin. Hienostihan se meni. No, nähdään ensi viikolla. Mun pitää enää vaan sovittaa sit sulle toi loimi, mut en mä enää ehdi sua kyllä pestä. Meidän pitää Ellinkoon lähteä kotiin. Tää loimi menee melkein mun suuhun hinkuttiin. Oho, pistä. Nyt sä oot oma itses taas. Nähdään sitten viikon päästä, kun mä tuun taas tallille. Silloin kanssa Milla tulee. Silloin on Halloween. Tänään on niinku silleen, että sais käydä keppostelee, mut en mä ehkä tänään vielä mene. No, nähdään kuitenkin viikon päästä, kun on Halloween. Heippa!